Salminen, Aarne Tenkanen, Sepi Kumpulainen, Janos Valmunen sekä Ekiset. Mä en oo hirveen nöyrä, että mä hirveesti noista rupeen juttelemaan, mut sen mä tiedän, että Frederik puhuu paskaa. Se on varma. Mä kuulin tämmösen tarinan Frederikistä, terveisiä vaan Reetulle. Kuulin semmosen tarinan, että se oli, sen mammalle oli sanottu, että hän on kuullut, joku sen frendi sanoi, että hän on kuullut, että Reetu tarvii 5 kertaa naista päivässä. Se oli kysynyt, mihin ihmeessä se niitä tarvii. Minä olen talon miehen poika ja teen minä talkkarin tehtäviä. Minä olen talon miehen poika ja teen talon miehen tehtäviä ja lakasen kaatua. Mullahan on syntynyt kaiken kaikkiaan parhaimmillaan noin suurin piirtein vajaa 500 laulua kotiinin peräkammarissa, että demokaseteille, C-kaseteille, ja joka kasetissa noin 20 laulua suurin piirtein, ja siellä on laidasta laitaan eri aiheisia lauluja, siellä on rakkaudesta, siellä on elävästä elämästä, siellä on maailmasta, siellä on ihmissuhteista, ihmissuuden vaikeuksista, siellä on epäoikeudenmukaisesta kohtelusta ja siellä on oikeastaan kaikesta mahdollisesta, jopa luonnosta ja arkaluontoisista aiheista, siellä on jopa seksistä ja... No kyllä mä sanon, että vetää tuolla pari viikkoa keikkaa, rundaa ympäri Suomea ja dokailmassa, niin kyllä se on aika hieno elämä. Totta, väli pitää päästä kyllä stadion huilaan, mutta hienoja ihmisiä ja ilmasta viinaa ja ilmaiset majoitukset. Mitä muuta ihminen tarvii? Niin on nuori sydämeni ajatuksia täynnä. Niin on nuori sydämeni ajatuksia täynnä. Mä olin kerran yhdessä konsertissa vähän perhosia mahassa. Mä ajattelin, mitä mä tämän rokkariluolassa teen oikein, mutta sitten mä huomasin, että ne osas paremmin sanat kuin minä ja kaikki hurras siellä, kädet heilu ja oli mukana. Siellä oli hyvä tunnelma. Se vaan on sillä lailla, että tässäkin maassa sitä on paljon mälsää. Ei sitä tarvitse edes paljon kavereilta kysellä. Kuva viittii vähänkin tsiikata ympärilleen. No sitten kun teksti oli paperilla ja ruvettiin sitä Speden kanssa lukemaan todella mitä siellä oli ja minäkin kuulin sitten ne Speden repliikit sinne väliin, niin me naurettiin puoli tuntia ihan kippurassa, että nyt tuli, siis se teksti jo sanoi, että nyt tuli kova teksti. Hyvää iltaa, arvoisa yleisö. Tässä istuu Ekisetä ja tarinan, jonka haluan teille kertoa, niin se ei ole millään huumorilla kovasti sävystetty. Tarina kertoo kaverista nimeltä Ekisetä, joka lähti merelle yrittäessään saada rakkaalle ystävättärelleen helmeä. Mutta kuten tiedätte tämän tarinan surullisen lopun, niin sieltä tuli merten julma Diggory High, joka pisti Ekisetä raukan poskeensa. Ja niin Ekisedän tyttöystävä jäi ilman tätä kallista helmeä. Mutta mitä me tämmöisestä, sattuuhan näitä, joten joka tapauksessa mä toivoisin, että teillä on erittäin hauskaa tämän biisin aikana ja mä omistan tämän koko Suomen musiikkiyleisölle. Se oli minun ideani. Ajattelin tehdä jotain lämmintä ja hyvää kanssa ihmisille. Yötä palmujen ylle saa, rantamaininki raukeaa. Siellä tuoksuissa tuulien, kuulet laulun iljaisen. Laulu lemmes
löytääkseen armalleen sen antakseen. Vaan julmaa Jiggeri ai, vaan ivaa Jiggeri ai, silloin saaliksen nuoren mien vei saanut helmeä tein. Tää tapahtui vuonna 1980. Tuli vaan mieleen, että tai semmoinen ajatus pälkähti, että jos tehtäisiin semmoinen hauska, täysin 100-prosenttisen huumorilla tehty levy, joka iskisi niin kuin kansan tajuntaan, että ollaan niin kuin semmoisella hyvällä asialla liikkeellä, että halutaan tehdä jotain tavallisuudesta poikkeavaa. Ja näin me ihan ensimmäistä kertaa bussi pysäkillä katsoimme toisiamme silmiin tosiastuksissamme. Olisin halunnut jututtaa, jos vain olisin uskaltanut. Ehkä siinä on se joku aistillisuus ja sitten se persoonallinen soundi, mikä siinä on. Sitten tietenkin on sanotus on semmoinen, että se voi jäädä nalkkiin tai sitä inhoa niin pirusti. Mutta kuitenkin karvat nousee joka tapauksessa, johonkin suuntaan pystyy. Armotonta menoa, pannaan nyt vauhdilla eteenpäin, eikä yhtään mene mistään nyt tingitä. Ja sitten se lähti syksyllä sitten pörräämään oikein kunnolla ja niin nopeasti, että mä en oikein tahtonut heti edes kärryillä pysyä enkä edes päästäkään sinne kärryille ensin, että sekin tuotti jo hankaluuksia ja tuli aika pitkälle jälkijunassa ja sitten lopulta pääsin sinne kärryille ja kyllä siellä sitten oli pysyminen johtuen vissiin siitä, että kärryt oli pienet, tämä meikäläinen oli niin iso. Niin jos pieni huumorin poika, niin tähän rakoon sallitaan. Tippadai, tappadai, da, dappadai. Tippadai, tappadai, tippadai. Tippadai, tappada, tippadai. Tippada, tipidapada, tipidapada. Kun on uusi ala, mihin menee ensimmäistä kertaa elämässään, ettei ole koskaan ennen tehnyt, ei ole mitään hajuakaan, ei mitään aavistustakaan siitä, että mitä tämä pitää sisällään, mitä tässä tapahtuu, miten tämä homma on, niin ei sitä sitten niinku osaa yksinkertaisesti. Kun ei ole sitä tietoa tästä, niin se on ihan niinku ummikkona menee sinne, niin ei siinä niinku osaa. Että en mä siihen. Mä vaan totesin tilanteen, että oho, näin nyt kävi. Pappapa, pappada, pappada, pappapa. Tippadai, tappadai, tippada, pampada, pappapa. Tippadai, tappadai, tippadada. Tippadai, tappadai, timpada, pampada, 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 pampada. Kyllä ne sitten ihmetteli keikkapaikalla, ne sanoi, että osaathan sä laulaa. Että se antoi semmoisen kuvan, koska mä en julkisuudessa ollut sitten laulanut ennen Rotestia, niin se antoi sen kuvan, että mä laulan niin kuin tahalla, niin, tai nuotin vierestä. Karskisti vaan, kun kirosana kaikaa, härskisti hei, kun porno laulaa raikaa, ronskisti vaan tätä ruokotonta aikaa, kun roma sana sanotaan. Takaraivon, kun ensin tuli herpaa ja sitten tuli turpaa ja käsiäkin paleli ja harmitti. Ennenkin on laulettu ja nuotit pantu nippuun, mut minä laulan roisin, tää laulut ihan suoraan. Romantiikka se ei sovi jätkälle. Porakorven akseli se pornokuva näytti, siinä oli hämähäkki väärinpäin. Samperi kun marraskuki meni risaseksi, tupakkia poltettiin ja kiroiltiin. Meikäläinen kyllä tietää rasvasimmat vitsit, mä kirjoitan ne muistiin. Se yks on sitten kauhea, kun saunapalo poroks, mut
kyllä se huumori siinä nähtävästi on ja tuota, totta kai kyllä mun täytyy sen verran itteni kehua, että ehkä se tulkintatapa on sitten myöskin se, joka antaa niille laululle sen pohjan. Että onpas kova jätkä, kun ensin meni salkku ja sitten meni tolkku ja sitten meni mukavasti muuten vaan. Kyllä oli kauhean reikä rengin perperissä, yks nappi oli irki, se ompeli sen kiinni. Ja samalla se ompeli myös alusousun kiinni. Minä olen nähnyt kerran rittisi tanssin, siltä näkyi silloin rintaliivitkin. Pentti otti pyörän ja lähti sitten naisiin, minä pidän peukkua pystyssä. Samperi kun meikäläinen vetää kuva rallin, niin heikommat ne pyörtyy ja kirjoittelee lehtiin. Ne on musta naivia ihmisiä. Härskisti vaan kun kirosanat kaikaa, härskisti hei kun pornolaulu raikaa. Ronskisti vaan tätä ruopotonta aikaa, kun ruma sana sanotaan niin kuin se on. On se aika desperado meidänkin on oikein sanontavia. Meillä on järjestys on nimittäin bändissä silleen, että mä yritin pomppaa läpi semmoista nimeä kuin Aaron Tenkanen ja Kiilapojat. Meillä on ollut vähän semmoinen meininki siellä. Mut ei se mennyt läpi, mä hävisin 4-1 äänestyksen. Mut kyllä en tiedä kuinka paljon muut puhuu paskaa suomalaiselle mieleen. Kuuluu se, että sanotaan ne kulkemat akkaa on kaatanut ja näin poispäin, mut kyllähän siellä saa jytää niin paljon kuin haluaa. Se on kuin nousu auringon, kun annat mulle nautinnon. Mä vielä siihen voinhan luottaa. Kun saavun luokses uudestaan ja terä lehtes auki saan. Sä tyydyt istä pandot tuottaa. Eihän seksi saa olla vakava asia. Sehän naurattaa, eikö se pidä naurattaa, ainakin hymyilyttää. Tai jos nyt seksistä ei voi puhua, mutta ainakin erotiikka. Ainakin kun mä katson TV4:n seksatusohjelmaa, niin mua naurattaa suorastaan aika helvetisti, kun mä katselin sitä. Mä laulamaan, jos pystyisin, tai kirjoittamaan kirjaimin. Sen minkä sydämestäin sorvaan. Ei siihen riitä riimitkään, tai kossuvissi viinitkään. Ei koppa kaljaa tanssua korvaa. Hemaiseva seksikäs pörröpään, kaipaan luoksesi lämpimään. Sen lisäksi niin virkapuku on yksi aika tärkeä, mikä naisiin vetoo Suomessa. En tiedä, onko jotain vanhoja venäläisiä piirteitä. Toinen on tietysti mun seksikkäät urheilulliset pohkeet. Jos vaan saisi karvoja lisää kasvatettu, mä luulen, että nää vetoo kans aika hyvin. Vai mitä sä tykkäät? Well, good evening ladies and gentlemen. This is your uncle Eric. The man, or the guy as you wish, who's been with these pop circles over 20 years. So please have a nice time with this song. It's called King of the Cobras and the singer is your uncle Eric. Have a very nice time. Thanks a lot. Melodialtaan ja sanoltaan se on erittäin ihana kappale. Minä ainakin henkilökohtaisesti pidän erittäin paljon näistä. En mä olisi muuten tää juttuun lähtenyt. On piilossa viidakon suoraan.
marmoriraunion. Valtakunta viimeinen, silmälasin käärmeiden vain, eki sitä tuntee sen. Tekisin mielelläni lisää, jos vaan Suomen kansalle kelpaani. Pielellä. Siitä vaan, se on hienoa hommaa. Saa tehdä sitä, mitä hallitsee ja mitä itse rakastaa. Kauas kadoten vain, viidakko peittää sen. Illan tullen tanssimaan, kobrat saapuu piiloistaan, raunioilla kimaltelee kuu. Olimme Kaisaniemen ravintolassa, oli tää julkistamistilaisuus. Ja ystäväni Pelle Miljoona, Emma Numminen ja Hanta Krause kantoivat minut estraadille puettuna Egyptin faaraaksi. Ja joka kappale, mitä oli siellä oli paljon, paljon niitä sinkkuja, niin kaikki vietiin. Et mä oon vähän surullinen, että mulla ei ole edes yhtään kappaletta. Olisin tosi kiitollinen, jos saisin yhden edes muistoksi tästä upeasta tilaisuudesta, joka aikoinaan tehtiin. Vähän on haikea mieli siinä mielessä, mutta käännyn nyt sitten katselijoiden ynnä muiden puoleen, että jos sattuu tämä Tiikerihaija ja Kuningaskobra jostain löytymään Aloha Recordsin tekemänä. Olen puettuna kannessa tosiaan Egyptin faaraoksia. Mä olisin enemmän kuin kiitollinen, jos olisi mahdollisuus saada itselleni edes vaikka yksi kappale muistoksi tästä upeasta jutusta. Viikonloppuna menin kaupungille kavereitteni kanssa. Siellä sinä tulit minua vastaan ja sanoit ei. Vaihtoimme muutaman sanan ja halasimme. Se on kyllä aivan uskomaton meininki. Nyt ei sitä oikein osaa. Ei varmaan elämässä tule varmaan semmoista fiilistä, kun nousi lavalle. Sitten on Radio City vielä ja radiotoimittaja Yle ja kaikki katoja kyselee, että miltä nyt tuntuu, kato, kun toinen keikka koko bändin, niin lähtee suoraan Kaivopuistoon. Se on aika raju harppaus siitä. Treenikämpästä hyökätä porukkaa, kun olisi muurahaisin. Tiedän myös kavereitasi ja palautustäväsi. Voi olla nyt, se oli siitä naivisuudesta, semmoista ei ole varmaan täällä montakaan semmoista saman tyylisbiisi ollut. Sitten iski tommoseen naisväkeen ehkä eniten, mutta en mä kyllä väheksy. Kyllä aika paljon isäntiikin, mitä tuo keikallakin tullut, niin sanon, että jumakautta, se oli kova biisi sinne. Sanoit muuttavasi kauas pois jo huomenna. Itkit olkapään nojateen, sanoit, että ei kannata. Mä olen kuunnellut koko lapsuuden ja nuoruuden, niin pelkästään amerikkalaista tämmöistä hard rockia ja raskasta heavyä ja tämmöistä. Että suomalaisen vaikuttaja ei ole yhtä ainokasta. Yhtä suomalaista levy vieläkään oikein omista. Mullahan pysyy jalat maan pinnalla koko ajan sen rumpan, että mulla ei missään vaiheessa noussut hattuun. Johtuen siitä, että mulla on kuitenkin aika vahva itsetunto. Mä luotan itseeni ja uskon itseeni. Ja mä kuitenkin tiedän realiteetit, missä mennään. Why what a will, why what a will, why what a will, the pöllärä mörkö. Why what a will, why what a will, why what a will, the pöllärä mörkö. Why what a will, why what a will, why what a will, the pöllärä mörkö. Mä vaan yhtäkkiä huomasin, että oho, keikat vähenee. Ei olekaan enää niin paljon keikkaa, totta kai sitä oli, mutta ei enää määrällisesti enää niin paljon kuin parhaimpana aikana. Ja totesin, että ne vähenee, mutta en mä sitten sen kummempaa sitten siitäkään ajatellut eikä. On mahtava mies, senhän kaikki on ties. On mahtava mies, senhän jo kaikki ties. Oikeastaan parhaat keikat on varmaan niinku
Semmoinen tiivis hyvä klubi, jossa on muistettu panna vaan barrikaadit eteen. Ja paskimmat keikat on semmoiset, että on tiivis hyvä klubi ja unohdettu se barrikaadi sitten edestä. No siinä on kivekset kovilla. Ja kamat myös, kamat mennyt paskaks muutama kerran. Terveisiä vaan kaikille hienolle ihmisille. Se on kun tsiikailis Raina, kun hulluna painaa meisseli mutkalle. Kun on 11 naista tietynlaista, yksi joka sormelle. Kun on 11 naista tietynlaista, morsian joka sormelle. Pidetään hauskaa ja dokataan vaan, pelataan korttia munasillaan. Ja vedetään tikkua kuka mut saa, peiton alle peuhaamaan. Mä toivoisin tietysti, että ne olis ampias, vyötärö ja päärynä, perse ja meloni rinnat. Mut aina enää ne on, mut kaikki käy. Kuka on se morsian mun joka sormelle? Mikä elämässä klikkaa, kun heitetään tikkaa, se osuu aina keskelle. Kun on 11 naista tietynlaista, yksi joka sormelle. Kun on 11 naista tietynlaista, morsian joka sormelle. Ensimmäisenä mä en kerro mitään juttuja, vaan mä kerron tosi tarinoita, mutta niissä on ehkä 30% seksiä ja erotiikkaa ja alkoholia. Loput on vaan muuten hauskaa. Mun omasta mielestä, muiden mielestä ei käy jotain muuta. Tästä tikataan noppa kutoselle ja tikkataulun keskelle. Kun kisaillaan siitä, kuka on se morsian mun joka sormelle. Mulla on tullut kyselyitä ihan oikeasti paljon Saksasta muun muassa, mutta se on niin saatana huono kalja sinne arvaa lähtee. Muun muassa humppayhtiön eläkeläiset pyysi mua vierailevaksi laulusolistiksi. Kuulemma sielläkin uppoo virkapuku. On 11 naista tietynlaista, morsian joka sormelle. Pidetään hauskaa ja dokataan vaan, pelataan korttia munasillaan. Ja vedetään tikkua kuka mut saa, peiton alle peuhaamaan. En mä näe mitään syytä lähteä. Miksi se on suomalaiselta pois, jos mä lähtisin Eurooppaa kiertämään? Miksei se sielläkin putoisi samalla tavalla samanlaisiin juntteihin on kuin mekin? Mun joka sormelle. Pidetään hauskaa ja dokataan vaan. Pelataan korttia munasillaan. Ja vedetään tippua kuka mut saa. Peiton alle peuhaamaan. Musiikki. Sehän on elämän suola. Ilman musiikkia niin kyllä me oltais hyvin orpoja. Kyllä meillä olisi hyvin ankeita ja tämmöstä. Ei tämä elämä olisi sen arvoista ja väärtiä, mitä minä ainakin olen havainnut. Hirviö tuli mua vastaan tuolla metsätiellä. Hirviö tuli mua vastaan tuolla metsätiellä. Hirviö vastaan tuli metsätiellä. Hirviö tuli mua vastaan. Mä haluan sanoa sen, että nyt mulla ei ollut keikkaa pitkään aikaan. En muistakaan milloin olisi viimeksi ollut keikka. Tässä on ollut monta monitoista kuukautta täysin hiljasta, täysin kuollutta. Ja tulevaisuuden suhteen mä sanon sen asian, että mä itse henkilökohtaisesti toivoisin sitä, että mulle tulisi enemmän esiintymisiä, enemmän keikkoja. Koska se on kuitenkin se työ, mitä mä itse henkilökohtaisesti haluaisin kuitenkin tehdä ja minkä parissa mä itse henkilökohtaisesti viihdyn kaikkein eniten, kaikkein parhaiten, mikä mulle tuottaa itselleni henkilökohtaisesti kaikkein eniten tyydytystä, mielihyvää, nautintoa ja antaa mulle sisältöä, rikkautta enemmän mun elämään. Et sitä mä haluaisin tehdä, mutta valitettavasti nyt näyttää tilanne tällä hetkellä ja on näyttänyt tässä jo pitkän aikaa siltä jokin aika taaksepäin katsottuna niin huonolta, että ei ole töitä ollut eikä ole töitä tällä hetkellä tiedossakaan. Tuli mua vastaan tuolla metsätiellä. Hirviö tuli mua vastaan tuolla metsätiellä. Hirviö vastaan. Hirviö tuli mua vastaan tuolla metsätiellä. Tämä on kuitenkin se homma,
oikeastaan tällä hetkellä ainoa homma, minkä parissa mä haluan edelleen olla tekemisissä. Enkä tällä hetkellä halua mitään muuta hommaa toistaiseksi ainakaan ajatellakaan. Tietämättä, kun ei levystä noussut sit muuta kuin toi bussipysäkillä tähän näin kansalliseen levitykseen, niin tietenkin kaikki sanoisivat, että nyt täytyy tehdä sama tyylinen biisi tietenkin, nyt päästään jatkaa siihen, muuten se voi lopahtaa nopeasti, niin tietenkin se jonkunnäköisiä paineja oli. Ja... Joo, koska parikymmentä vuotta kun sitä keikkaohjelmistona piti, niin kyllä niihin kyllästyi sitten itse sillä tavalla, että siitä jopa sitten rupesi ilmeisesti se huumori katoamaan välillä, mutta kyllä sitten kun kansa vaati, niin pakkohan se oli esittää se. Ihan tässä viimeisen puolen vuoden aikana, kun me ollaan bändikasta saatu muutama reisu, niin vähän tuo bussipysäkin, mä haluan vähän jotenkin sitä jo unohtaa siihen menneisyyteen, mutta se on mukana siellä varmaan ihan kaiken tulee olemaan, jos ei nimeä vaihda ja muuta vastaavaa, mutta ei mun mielestä kauhean kyllä ihmiset, ne vieläkin haluaa tulla kuuntelemaan sitä, niin miksi me sitä niin lantaisi? Kyllä mä sanoisin, että ihan positiivinen kokemus enimmäkseen 90% on tästä hommasta. Kyllä se on mulle antanut niin paljon elämään kuitenkin tämmössä henkistä juttua ja vahvistusta ja itsetunto on todella niin kuin saanut sitten niin suuren niin kuin lujituksen. La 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 la. Joo, siis mun ensimmäiset soololevyt oli ihan mielettömän surkeita. Kun itse kuulin radiosta Beatlesia ja sitten joutui levyttämään jotain jonkun ikäloppujen vanhojen ukkojen tekemiä, nämä suomalaiset yritelmät jäi kyllä ihan jalkoihin mun mielestä. Tekstiä myöten ja myöskin miten se on soitettu, jalaulettu, niin se todistaa miten pitkällä oltiin, miten kaukana oltiin perässä. Se oli sitä aikaa, kun ei vielä itse osannut tehdä.